Se oli vetänyt lasillasta päähän. Lasilla päähän? Niin. Vuotaako se paljon vertaa? Taimaalainen sitä Markusta. Vuotaako se joku verta? Mä oon hoitaja itse. Niin mikä tää on? 8, sori. Ja sit se rupesi tossa uudelleen niinku riehumaan. Ja sitten Markus sanoi, Markus pitää sitä nyt kiinni niin kuin näin, mutta sillä on ihan hullut voimat. Okay. Mä kerran itekin jotakin silleen täällä, niin se käy kimppuun heti. Se kämppä on ihan paskana. Mä yritin sanoa tähän mukaan tonne alas, se pistää ikkunat kerikki, jos se jättää yksin. Okay. Markus on juonut punkkua ja siitä se on hermostunut. Mutta sillä on ihan hullun voimat sitten. Okay. 2 tänne, ottakaa tänne ylös vaan. Mitä? 8 kerros. Se on siis käynyt ensin Mikä kämppä? Mikä kämppä? Odota. Tämä. Se pois. Ei siellä mitään. Poliisit! Tulkaa ulos! Ei se... Ketä siellä on? Siellä on 2 miestä vaan. Joo. Tässä on poliisi, tulkaa ovelle! No niin, kädet näkyvillä! Sä oot niinku kärsinyt osapuoli enemmänkin. Tuvo. Mistä arvastat? Tulo sieltä! Tuvo. Tule! Missä se on se sun poika kaveri? Istumaan tonne noin. Istu sinne! Istu siellä. Mikä se nimi oli? Out. Out! Tuu ovelle! Out, come out! Missä se on siellä? Makaa. No tossa se makaa. Jaha. Ota toinenkin. Out! Herätys. Miksi se on näin saatana löysä? Hei! Herätys! Out! Avaa silmät! Avaa silmät! Käydä syvälle. Kysys. Miksi tää kaveri on ihan kanttuvei? Onko se ottanut jotain? Hei! Herätys! Avaa silmät! Eikö ne kentti? Ei. Vasta tälle. Otas tästä. Ota lansi. No. Vasta tänne. Vasta tänne. Onko se tää reikiä vai miksi se on näin? Ei oo mitään. Mikä se on kännykkä? Mitä ne sanoo? Miksi ne on... Ei hengitä vai? Ei tohi. Pitääkö se ruveta elvyttää vai? Ei tuu mitään ulos. Miksi se hengitä? Ilmatieto on auki, eikö se No, nosta ylös näin, sulla on käsineet. No tolleen se tuntuu, jos sä painat vatsaa, älä paina. En mä ainakaan tuntunut mitään. Hengittää se mun mielestä. Sitten pitää ruveta elvyttää. Hengittää se. Hengittää. No mun mielestä ainakin. Aika heikosti. No vittu hyvin se kyllä feikkaa sitten, kun ei tää tullut. Älä. Se on vähän luulen kuulee, että se ei hengitä. Mä katson, onko siellä jotain reikiä jossain. Miksi se on vittu tämmönen? Ei siinä ole mitään hyötyä puhaltaa. Hei. Tietä. Miksi tää on taas kunnossa kaveri? Mistä kunnossa? Sitä elvytetään tuolla. Oikeesti. Sä istut siinä. Se hengitti vittu sekuntia, kun te tulet ihan niin normaalisti. Joo. Nouse ylös, me istutut rautoisiksi aikaa, kunnes tän nyt selvitellään, mikä tässä homma tässä on. Niin toinen kerta siellä taakse. Se ei ihan normaalisti. Mä en ole kiinni siitä, vittu siitä, kun hätäkeskuksessa on soitettu. Joo.
kun se suostui rauhoittumaan. Mitä vittua? Pystyykö se feikkaamaan? Pystyykö sitä feikkaamaan? Mitä? Mitä? Onko sulla jotain? Nouse ylös, tarkistaa mitä sun taskuissa. Onko se syönyt jotain, tuo kaveri? Käyttänyt huumeita? Joskus kauan aikaa sitten. Nyt, tänään? Ei, mun näköpiirissä. Hän ei ole sanonut mitään iskua päähän tai mitään vastaavaa. Ei, ainakaan mulle sanoa sitä. Okei. Ei samassa asiassa. Sitten istut siellä alas. Eikä se voi pikata. Se huusi kovaa vielä 5 minuuttia sitten. Silloin kun se tehtäkeskuksen ihminen kuuli, kun mä soitin, se huusi, että ihminen, jota jos pidetään kiinni, joka ei hengittä, se ei huutaisi kyllä kovaa. Joo. Niin ja se kun tuli itsellä ylös, niin se vielä niinku hengitti. Eikä mä pitänyt kiinni siitä. Niin. Rauhoittu sitten kun... Mistä tää sulla on tullut tää vamma? Mistä? Mikä? No tuo hei, kun mulla on lasilla ja... No voiko sä puhua, nyt puhutaan niinku aikuista oikeesti, mitä puhutaan, eikä niinku näin. Mistä toi vamma on tullut sulle? Mikä se on huolestunut, jos se ei hengitä? Mistä toi vamma on sulle päähän tullut? Se ei, kun mulla on lasilla, eikö se mulla lasilla? Joo. Jani, katoksa tota vähän. Se on nimittäin 2 minuuttia ennen kuin me ollaan tullut tähän paikalle. Niin se on ollut vielä ihan täällä niinku... Mutta ei tää feikkaa, ei tässä ole mistään semmosesta kyse. Ei oo, ei. Tää sattuu niin vitusti, että tää ei kukaan pysty feikkaamaan. Ja tässä menee kylkiluoto poikki.